Toto Rubio, myöhemmin niin hän lisää, että hautajaisissa kaikki, mikä oli ollut rakas, kuollut mies edes olinnoon, heitettiin hautajaisen Toto Rubiolla. Ja hieman ennen aikaa, kun hän siis rukoili tulta, häneltä tuli siteitä hautajaispyöriin, jossa on santelipuu, pyhän kylpypuu, ja parashan ja ashwatthaman puu. Sain lieki nousta rikalle miehelle, ja hänen ovelleen oli kuollut. Lama ratsasta hevosella, käde eivät ole sotamiehiä, kurujen taisteluun.